Nyskä ja pakka. Äppelpaj. Eller sån här, det blir en så här stor. Nyt me ollaan tekemään omenapaita. On sokeria ja vehnäjauhoja ja smööriä ja 4 kananmunaa pannaan siihen. Ja vaniljasokkeria, paakapulveria, valion smööriä, finska smör. Ensin otetaan 4 kanaa. Siinä on 4 kananmunaa ja nyt pannaan 4 desiä sokeria. 1, 2, pannaan vaan 3. Pitää panna tuota voita sulamaan. Sata 25 grammaa. Viisikymmentä ja sata ja tosta.
vispatahan kananmunat ja sokerit. Onko lentelee vähän sinne suuntaan. Nyt tämä voi on sulannut, mutta se on kuumaa. Minä panen aina tätä smööri- ja rapsoljaa sinne, että se vähän jää. Noin. Ja sitten sekoitan sen. Ja se ei ole sitä niin kauhean kuuma kuin minä sen. Tänne laitan. Sitten pikku lusikka, kuivataan, että se on kuiva. Lukee 2 desilitraa, 2 tämmöistä, mutta minä panen 3, kun minä tein vähän isomman. Siis vaniljisokeria. 1. 2, 3. Noin. Ja siinä lukee, että pakkulveria kanssa 2, mutta mä pistän 3. 1, 2. Pannaan kaikki. Sitten mä teen aina tällä, että mä sekoitan tällä ensin. Muuten ne lentelee nuo pahkupulverit pitkin seinää. Kun tällä lailla se vähän tuonne aluksi sekoittaa. Ja sitten ponen tähän. Thank you.
Ja sitten sinne pitää panna kylmää vettä. Noin. 1,5 desiä. 1. Ja 1,5. Noin. Ja mulla on tässä valmiina näitä vehnäjauhoja, niin niitä pitää panna 5 desiä. 1, 2. Kolme ja puoli. Tässäkin mä tämän sekoitan ensin. Tästä puuttuu vielä 1,5 desiä. Mutta mä sekoitan tämän välissä tässä. Ja vähän pölyttää vielä. Noin. Nyt minä aukasin tämän pussin täältä. Vehnäjauhoja. Tein sen sillä, että mä annan sitä tänne. Noin. Ja sitten panen tästä tuonne. Pussista, jos sitä alkaa panemaan, niin saattaa mennä sinne kiinni. Noin. Nyt se ehkä riittää. Jätetään siihen noin. Anna jauhot pois. Kumin nauhalla, kun se laittaa kiinni, niin on hyvä. Seuraava vaihe on sitten tämä
ruoka laittaa kuntoon. Vaimoni on Lähiöltä, mutta minä olen tuota Lapista, niin minä en tätä margariinia yleensä koskaan säästä, kun pistän sitä kunnon lailla, niin ei vähän taikinat kiinni, että ne velvoivat. Ihan yläreunaan asti pitää laittaa, kun sitten nousee tuo taikina, niin ja sitten tässä on joka paikassa. Sitä on joka paikassa. Ja sitten pannaan tänne korppujauhoja. Ja näitäkään ei tarvitse säästää, kun tuota ne pitää olla kunnolla noissa reunoissakin. Sitten olen unhoittanut panna uunin päälle, mutta se pannaanpa se nyt. Nyt joutuu vähän aikaa odottamaan, kun unohdin laittaa tuon uunin päälle. Mulla on aina täällä korppuja pussissa. Ja ilina pois ja suu kiinni ja tällä pannaan se kiinni. Sekin pois. Noin, ja sitten pitää ottaa lusikka tuolta. Tommonen lusikka. Ja tämä. Nyt minä vielä purahutan tämän. Thank you.
tätä taikinaa sillä, että se varmaan tulee joka paikkaan. Sitten tällä lastalla otetaan tätä nämä loput pois. Tänne pitää jättää vähän sen pohjalle, että kokkikin saapii maistella taikinaa. Nyt täytyy tässä, että se olisi joka paikka yhtä paksu. Ja nyt huuhdetaan pikkasen käsiä. Ja sitten yksi kerran. Näihin on pantu valmiiksi kaneli ja sokeri ennen kuin pantiin pakasteeseen. Että ne on imennyt kyllä todella hyvin tuonne omenan sisään toi sokeri ja kaneli.
mahdottoman hyvä tuoksu, kun sokeri ja kanelia. Sitten kun on ollut vielä pakasteessa, niin se jotenkin tulee erilainen tuoksu ja erilainen makukin varmaan. Huomenna tulee vieraita, niin katsotaan mitä ne sanoo. Onko tämä hyvä vai joutuuko tekemään uuden. Tämmöinen siitä tuli. Pannaan sitten tuonne uuniin. Sitten mulla on tässä semmoinen kello, kun lukee, että 45 minuuttia. Tästä napsuttaa vain 45 minuuttia, niin sitten se huutaa, koska sun kakku valmis. Noin, nyt siinä on 45. En tiedä, näkyykö se sinne. Se on väärinpäin se kuva. Noniin. Nyt on uuni valmis ja pannaan se sinne. Huhhuh. Se on siellä nyt. Alkaa paistumaan kohta. Noin. Ja tässä on kellon paikka. Kun se on tossa, niin se tämä tekee, että se kaikuu kovasti. No niin, nyt odotellaan vaan, että se on valmistuu ja saadaan pikkusen maistaa siitä ja huomenna, kun tulee vieraita, niin syödään. No niin, sillä aikaa kun tämä kakku täällä uunissa valmistuu, niin
Oi kun tuli lämmintä. Tulee hyvä, hyvä tuoksu. Niin pitää meidän syödä vihanneskeittoa. Vihanneskeittoa. Sitten meillä on ruisleipää ja siinä on leivepastelia ja smörgåskurkkaa. Siinä on Tertun puoli ja tämä on minun puoli. Ja maitoa hörpätään päälle. Kasviskeittoa sitten, kun se on lämmennyt, niin hakee Terttu syömään. Että semmoista. Mutta kiitos taivaaseen, että joka päivä hän on antanut meille ruokaa ja omenatkin saatiin Tyyressä slotista, saatiin käydä hakemassa. Ei maksaneet mitään. Taivaaseen antaa aina meille niin paljon hyvää, että ei keretä kaikesta edes kiittämään. Ja kiitämme aina muutaman kerran päivässä ainakin kaikesta ja rukoilemme kaikkien ystäviemme ja tuttujemme ja lastiemme ja lastenlapsiemme puolesta. Ja pyydämme, että Herra koskettaa kaikkia ja pitää kaikista meistä hyvää huolta. Ja kiitos. Hän on pitänytkin todella hyvää huolta niin meistä kuin meidän omaisistammekin. Kiitos taivas. Siunaa todella meidän ruokahetkemme nyt. Ole kanssamme ja siunaa oma kansasi Israelia kanssamme, pidä heistäkin hyvää huolta. Siunaa Messiaanisia ja seurakuntia, että he tekevät hyvää työtä siellä. Ja että Israelin valtion päämiehet tekevät oikeita päätöksiä ja asetuksia. Ja että vesi Israelissa riittää kaikkeen siihen, mihin tarvitaan. Ja että sitä jää vielä paljon ylimääräistäkin tuleville päiville. Aamen. Nyt me alamme syömään ja sitten mä teen tämän vilmin ulos. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. Meillä oli muuten, kun oltiin ulkokävelyllä äsken, niin tuli semmoinen yli, mikä kauris se oli, mutta se pili täpläkäs kauris ja tuli siihen. Ja ihan lähelle meitä mä sain vilmata sitä ja sitten se pani maate siihen ja minä, kun lähdin mä vilmaa sitä lähempään, niin se hyppäsi ylös. Ja, mutta pysähtyi, että mä sain vilmata kauan aikaa sitä. Täällä on Jumala antanut meille villieläimiäkin tähän ympärillemme ja saadaan niitäkin katella ja nauttia taivaan isän luonnosta. Ja hirveen lihakin sain eilen 3,5 kiloa ja sitten nyt on tilannut 10 kiloa lisää taalanasta. En tiedä, koska se tulee. Mä soin aamulla yritettä yhteyttä, koska tulee, ne saa niitä hirviä sillä ampuakaan. No niin, amen. No niin, nyt on vaimo tullut ruokapöytään syömään. Hän on lukenut tätä Anja Winterstrandin kirjaa. Se on kuulemma hyvä kirja, että kannattaa minunkin lukea ja ostakkeen. Minä olen pannut internettiin siitä kuvan, että sieltä te sen löydätte. Aamen. Joo, siunaa Jeesus ruokamme ja ole aina luonamme ja auta meitä muistamaan, että sulta kaiken saamme. Siunaa taivaansa oma kansasi Israelia ja juutalaisia. 12 sukukuntaa ympäri maailmaa ja pelassa ja varjelle heidät. Siunaa messiaanisia seurakuntia sitä työtä, mitä he tekevät. Ihmiset, jotka auttavat ja tukevat. Siunaa Israelin valtion päämiehiä, jotka tekevät te kaikessa sinun tahtosi mukaisia päätöksiä ja asetuksia. Ja että vesi Israelissa riittää kaikkeen siihen, missä tarvitaan ja jää vielä paljon ylimääräistäkin tuleville päiville. Aamen. No niin, nyt kello soi, niin saa katsoa, onko kakku valmis. Taitaa olla. Tässä siellä vielä vähän aikaa saa olla. Nyt minä otan sen pois. Oi, oi. Siihen noin. Kokeillaanpa. Onko se hyvä? Juu.
Se on toppi. Nyt sammutetaan lämpö pois ja jätetään se auki, että talokin saa lämpöä. No niin, siinä huomiselle päivää. Omenakakku. Aamen. Kiitos taivaiselle. Omenoista ja kaikesta muustakin hyvästä ja huolimatta. Aamen.